sä varma, että sä pärjäät tuolla nyt sitten koko iltapäivän? Kyllä täällä pitäisi mennä koko... Oli vitsistä jonttuakin taas kuule. Niin, Taas sillä oli ihmeselitys, että mitä se oli tekemässä. Saatteko... Niin mikä se homma on? Mikä se homma? Sähän kirjoitit siinä, laitoit vähän Niin, laitoin, linjaa siitä, että mitä hittoa? Se oli nytkin niin parikymmentä minuuttia myöhässä ja mä rupesin kyselemään, että missä se oikein on. Ja sain vihjeet, että se olisi siellä kirjastossa ja menin katsomaan siellä. Se vaan YouTubessa oli. Nyt ei enää pystynytkään selittämään, että Miksi oli niin kuin yleensä. Että tuntuu olevan joka hommaa selitys. Mutta siis Jonttuhan on ollut siis niinku paljon poissa. Näin mä ymmärsin. Siis sellainen tokaluokkalainen, ekaluokka meni vähän samaan malliin, nyt on ollut sitten niin kuin sama tahti on niin kuin jatkunut edelleen. Ja sieltä työssäoppimistakin on pois. No sieltä ei ole tullut mitään palautetta, herää epäilys, että ei arvaa laittaa mitään palautetta, että kun niin on täytyisi pistää vähän negatiivista. Se on vähän niin kuin tutun kauppaa saanut sen paikan. Niin onko se kerran ollut siellä paikalla sitten? No kun mä vähän kyselin, niin antoi niin kuin ymmärtää, että no oli hän nyt yhden päivän pois. Tämä vähän epäilee, että siinä ei ollut pelkästään se yksi päivä. Kaito, kuka järjesti tämän työssäoppimispaikan? No kun Jontun isä on siellä töissä ja sitten se kaveri, joka otti töihin, niin on sitten Jontun isän tuttuja. Kävitkö sä siellä katsoa Jonttua täällä työssäoppimispaikassa? No kävi, mutta herra ei ollut silloin siellä paikalla, että siihenkin oli joku selitys, että se on nyt käymässä tuolla jossain, että mä en nyt ole ihan varma sitten tästä. Kuinka niin mulla on tuolla edellisellä työmaalla ollut työssäoppimispaikoissa siellä coacheja aina mukana. Sellaista mahkua täällä saa. Että olisi aina Jontun mukana, ei välttämättä joka päivä, mutta aina silloin kun on niin. No kyllä se hyvä olisi olla. Mutta se tietysti maksaa, että sitä rehtorit on sitten alleen, kun meitä ehdottaa. No nyt on vähän semmoinen paha tilanne, että kato kun tuolta opetushallituksesta on sitten päätetty, että 1 000 euroa per oppilas tulee vähempi rahaa oppilaitossa ja se on aika paljon rahaa sitten, että täytyisi vaan säästää rahaa ja nyt on budjetti tehty sen mukaisesti sitten. Että... Joo, mutta sehän on nyt tässä Jontun tapauksessa tämän hetken tilanteen mukaan nyt ollutta ja mennyttä sitten, ettei meidän tarvitse miettiä. Oot sä minkä verran sitten? Täällä on ollut palaveriperheen Niin, nimenomaan ollut yhteydessä. Isän kanssa mä oon puhelimessa kerran jutellut ja en oikein päässyt sillain niin kuin hyvään kontaktiin siinä. Tuntuu, että se oli vähän semmoista ylimielisyyttä. Että no nyt tässä siis... Mikähän toi, niin kuin, että mä olen niin kuin joku tommonen, että siinä ei päässyt semmoiseen kontaktiin. Että kun nyt tässä on välttämätön paha. Niin. Joo, ja nimenomaan varmaan nyt on aivan välttämätöntä kerätä porukka yhteen tämän asian takia. Nimittäin, jos sulle taito nyt sopii, niin mun täytyisi sun esimiehenäsi tässä ottaa puheeksi yksi asia, mistä me joudutaan keskustelemaan kahden kesken vielä sitten myöhemmin, mutta jos se sulle sopii, että Jukka on tässä läsnä, niin... No joo, puhu vaan. Kato, kyllä. Mä nimittäin rehtorin kanssa keskusteltua, niin hän pyysi mulle välittämään sellaisen tiedon, että tämä Jontun isä on ollut yhteydessä rehtoriin. Aha. Ja siellä on ilmennyt jonkun kaltaista tyytymättömyyttä sinun toimintaasi tässä tilanteessa. Jaha. Tai yleensä. Tässä mä en tarkkaan ottaen tietenkään voi tietää mistä on kysymys, koska en ole suoraan tässä, mutta tässä on nyt tällainen ongelma sitten myöskin. Mähän en missään tapauksessa syytä sinua mistään, eihän mulla ole tietoa tarkemmin tästä asiasta, mutta mun täytyy nyt välittää sulle tällainen homma. Ja siis tässähän on niin kuin, tietysti mahdollisuus, että erilaiset kemiat eivät nyt sitten vaan niin osu kohdakkain, ymmärrätkö? Kyllä. Et voisiko sun mielestä olla sitten jotain semmoista niinku, tavallaan niinku persoonien välillä olevaa ongelmaa? Nyt mä puhun siis niinku Jontusta ja sinusta esimerkiksi. No kyllä
No onhan siinä nyt jotain semmoista, mutta mun mielestä se on mennyt kuitenkin parempaan suuntaan, että on sitten päässyt antaa hänelle sellaisia tehtäviä, mitä hän on osannut tehdä. Mutta se on ongelma, että kun hän on paljon poissa, niin ei tule sitä työrutiinia ja sen takia tulee sitten niitä virheitä. Pystyykö sitä ohjaamaan? Pystyttekö te tekemään yhteistyötä siinä? Kyllä, sitä, mutta hän aina livahtaa välillä pois ja tahtoo olla niin, että ei tunneta kelloa. Palaveria niin, kato, ruokatunnilta palataan liian myöhään. Ilmeisesti se on aina se YouTube tai mikä se nyt sitten on. Pitäisikö meidän tehdä nyt sellainen, tämä vain kysymyksenä, ehkä jopa ehdotuksena, että mä voisin olla mukana siinä palaverissa, mikä järjestettäisiin sillä tavalla, että siinä olisi mielellään molemmat Jontu-vanhemmat ja tietysti Jontu itse. Joo. Sinä. Kyllä se varmaan, mä uskon, että se veisi asioita eteenpäin. Niin, siis ainakin, että tulisi keskusteluyhteys. No ainakin on yritetty tehdä ja sitä me teemme tässä. Niin, töissähän me täällä ollaan. Kyllä, kyllä. Mutta kyllä erikoinen tilanne taas kerran. Joo. Oletteko te törmännyt muuten opettajina tällaisiin tilanteisiin, että No onhan näitä aina välillä. yhteyksiä on otettu teidän mahdollisesta toiminnasta? Joo, siis yleensähän se on niin, että sitä hyvää palautetta harvemmin tulee, mutta sitä negatiivista kyllä tulee, että ei se yksi taistelusotaa niin kuin silataan se pystyy. Oi. Pistä taitopoika. Hei hei! Hei hei! Koheli! Niin.